Jos rakastat pieniä tyttöjä, pieniä poikia, koiria, mummoja, vanhoja piikoja, salaattia ja sellerin juurta, lampaanpaistia, kevät aamuja, kylmien asemien yksinäisiä miehiä. Minä tulen sinun kanssasi meren rantaan ja Solidaarisuus on kansainvälistä ystävyyttä. Se on myös maan sisällä ystävyyttä yli rajojen. Pitkän elämän aikana on ollut paljon mahdollisuutta osoittaa solidaarisuutta. Sinäkin voit olla solidaarinen. Osta solidaarisuuslippu Annikin runofestivaalille, Työväen musiikkitapahtumaan ja Maailmantango-festivaalille 2 euron lisähintaan. Tuotto käytetään solidaarisuuden kehitysyhteistyöhön, joka edistää tasa-arvoa ja toimeentuloa kehitysmaissa. Ole sinäkin hyvä tyyppi ja osta solidaarisuuslippu. Minä esiinnyn kaikilla 3 festivaalilla ja Pirkanmaalla tavataan.